suosittelen käyttämään vähimmässään rätinkisää hyvää reteen kaiuttimia tahikka kuulokkeita, kun kuuntelet tämän jakson. Terve! Tällä kertaa katastelemma ratiointimikkejä Sureen SM7B ja SM57 malleja pohutun sisällön tuotannon eli podcastien tahikka nettistriimausten näkökulmasta. Tässä jaksossa esittelen nämä kaksi mikrofonia, koska minulla nyt ei vaan näitä mikrofoneja ole enempää. Mutta jos sua kiinnostaa nämä dynaamiset ratiointimikrofonit, niin tuossa alla on linkki tämän mikrofoni videoon, jossa hän antaa hyvän esimerkin monesta dynaamisesta mikrofonista, jotka soveltuu hyvin esimerkitenkin podcast-hommiin. Tämä jakso on suurimmilta osin selostettu suureen SM7B-mikillä, joka näyttää tämmöiseltä ja joka sattuu olemaan maailman yleisin ratiomikki ja eri sisällön tuottajillakin suuressa suosiossa ja sattuu myös olemaan allekirjoittaneen suosikki. Mutta käymme läpi tätä SM V7 57 koska tässä on tarkoituksena vertailla näitä kahta mikkiä keskenään. Ja tämä SM57 on muuten yksi maailman eniten myytyjä mikkejä. Ääntä ei ole muokattu millään tavalla. Ei ole poistettu edes näitä herkkuääniä tästä. Ja nyt siellä porukka ihmettelee, että missä on vitio. Miksi vaan tommonen tylsä animaatio. No eihän se nyt missään nimessä mikään tylsä eikä varsinkaan tyhjän päivänä oo kuin minä. IT on sen tehnyt ihan tyhjästä saakka, eli aikaa ja vaivaa on siihenkin käytetty. Mutta miksi tämmöinen järjestely tällä kertaa, niin se johtuu siitä, että ihmiset tuppaa kuuntelemaan silmillään. Toistan, ihmiset tuppaavat kuuntelemaan silmillä. Ja tässä videossahan on kyse äänestä. Vain ja ainoastaan äänestä. Podcastitkin hän on vain pelkkää ääntä. Ei videota, ei mitään, vain ääntä. Ihan samalla tavalla kuin ratiolähetyksekin, mutta näitä podcasteja pystyy kuuntelemaan jälkeenpäinkin. Ja kyllä me tällä videolla kuviakin näytämme. Okei, se siitä ja sitten kokkaruukusta moottorisahaan, eli teknistä puolta rautan ihan vähän sen. Kumpikin esiteltävä mikrofoni on maa täysmetallirungon, joten nämä kumpikin mikrofoni on kerran elämässä hankintoja, ellei näitä käytä päivittäisenä alasimena tai muuna sellaisena. Kumpikin mikki on sisuksiltaan teknisesti samanlainen, pienillä variaatioilla kuten kuvasta näkyy. Ja se miksi tässä SN7B mikrofonin taulukossa näkyy enemmän näitä koukeroita ja tuommoisia pikkusia koukeroita, Johtuu siitä, että mikrofoniin on laitettu nämä ekvalisaattorisäätelynapukat, jotka joko torppaa alimmat äänitaajuudet tai ei, ja korostaa korkeampia äänitaajuuksia, tai sitten ei. Ihan miten näitä mikin takana olevia potikota haluaa säätää. Itellä on alimmat äänet torpattuna ja korkeammat äänet korostettuna, sillä jos ne olisi perusasetuksella, niin minun ääni kuulostaisi tällä mikillä niin sanotusti mutaiselta. Mutta podcasteissahan on se etu, että siinä voi tehtailla sitä äänimaalimaa ennen kuin se julkaisee tuonne eetteriin ja sen enempää teknisiin koukeruihin menemättä, niin dynaamiset mikit sisältää kalavon, jonka äänen paineet saa värähtelemään ja se saa aikaiseksi sen tallennettavan äänen. Ja tämän yksinkertaisen toimintamekaniikan ansiosta nämä dynaamiset mikit ei tarvitse mitään ulkoista virtalähettä toisin kuin esimerkiksi kondensaattorimikit tarvitsee. Nehän tarvitsee 48 voltin virra ennen kuin edes toimii. Ja tuossa allaalla on linkki Wikipediaan, jossa asia on selvitetty hieman yksityiskohtaisemmin. Ja tuosta kalavon värähtelystä, jonka varassa nämä dynaamiset mikit toimii, niin suun pitää olla hyvin lähellä mikkiä, että saahan hyvä ääni aikaiseksi. Ootta varmaan nähnyt netissä videoita, jossa kaveri puhuu tähän esimerkiksi SM7B-mikkiin ja etäisyyttä on puoli metriä. Minä itse olen nähnyt videon, jossa etäisyyttä mikkiin oli metriä ja ukko huutaa naama punaisena. Ja siltikin ääni oli... Ei, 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 ei näin. Ei, ei minkään sortin mikillä. Nyt puhun SM57 mikkiin ja kuten olet ehkä voinut jo huomata, niin tämä mikrofoni korostaa matalia äänitaajuuksia huomattavasti enemmän kuin tuo SM7B. Ja se taas johtuu siitä, että tässä mikrofonissa ei ole mitään EQ-nappuloita. Mutta nyt kumminkin hieman puhutaan tuosta hintapolitiikasta. Eli ajatellaanpas näin, että jos oot vaikka aloittamassa podcast-toimintaa ja pitäisi alkaa katteleen vehkeet siihen ja mitotetaan ne vaikka sillain, että sinä ja neljä vierasta. No ensimmäisenä mikrofonit. Tämä SM57 maksaa noin sataa sen ja tämä SM7B maksaa 400 rahaa. Eli viisi kappaletta tuota tai tuota mikkiä, niin 500 on huomattavasti pienempi hinta kuin 2000. Mutta jos on ylimääräisiä pelimerkkejä, niin anti palaavaa ja luenpa mukaan tähän mikkiralliin Suren SM58 mikin, joka on suurin piirtein tasan tarkkaan samaan kuulonin kuin tämä SM57 ja maksaakin samaa hinnan. Ja tämäkin on täyttä terästä ja yksi maailman eniten myyvyistä mikeistä ja on muuten aika lailla samaan näköinenkin. Ja sitten piuhat mikkeihin. Kyllä, koska nämä on xlr mikki niin ne tarvii piuhat. Eli keskivertohinta on 5 kappaletta, 5 metrin piuhoja, 9 rahaa kappale. Ja sitten tuottaa jalustat mikeille, ellei oleteta, että kaikki pitää niitä mikkejä käsissään sen x-aikaa. Ja sitten ääneen tulee kunnolla niitä mikin käsittelyääniä, joita on hankala, ellei jopa ihan mahdoton saa pois. Mutta tässä hintakategoria on niin laaja, että siihen nakkaavaa arvio on 350. Ja sitten sitten tallennin tahikka ääni jossa on vähintään se viisi sissään ja jonka on omattava hyvät esiasteet, koska sen pitää antaa kovasti virtaa näille dynaamisille mikeille. Esimerkiksi Zoomin F6, joka itsellänikin on koti- ja kenttäkäytössä, kustantaa sen pauttia rallaa 600 rahaa, ja jossa on sen verran tehokkaat esiasteet, että huoletta pyörittää SM7B-mikkiä jopa niissä suorissa lähetyksissä. Ja hyvä siksi, että tämä SM7B on tosi virtasyöpämikki. Herkkyys on ilmoitetut miinus 59 desibeliä, eli vaatii tosi voimakkaa vehkeen sitä pyörittää. Ja sitten jos kyseessä on tallennin, niin siihen tarvitaan muistikortti. Ja muistikorteissa tämä hintakategoria on taas niin laaja, että siitä ei puhuta. Ja miksikä sitten XLR-piuhat ja mikit ja tallennin erikseen? Miksi ei yksinkertaisia USB-mikkejä? No, XLR-mikit ja tallentimet ja mikkipiuhat ja kaikki, eli joka ikinen osa erikseen on sama kuin ostasit hifi stereot joissa joka osa pitää ostaa erikseen. Firitin vahavisti, levysoitin kasettisuotin, CD-suotin, kaiuttimet, bla bla bla. Ja USB-mikki taas on sama kuin ostasit jonkun halavan romukaapan muovisarjan, jossa kaikki on ympätty samaan pakettiin. Eli jos siinä USB-paketissa joku osa hajuaa, sinä joudut ostaa sen koko paskan uusiksi. Ja jos tässä XLR-sarjassa pettää joku osa, mikä yleisimmin on se mikkipiuha, niin ei tarvi korvata kuin se yksi osa. Eli valintoja, valintoja ja sitä ennen mietiskelyä. Mutta muistakaa aina se, että olipa sitten kyseessä elokuva tai ratiolehetys, niin se on se laatukas ääni, joka on kaiken A ja O ja piste iin päälle ja homma, joka myy sen jutun etiä päin. Mutta siinäpä oli tämä toivottavasti ajatuksia herättävä äänivideo, jossa esiteltiin nämä kaksi mikrofonia. Ja jos kipinä sytty, niin käy katon linkit tuosta allalta ja siitä sitten ramppa kalakattaan. Nähellään ensi kerralla ja se on siihen asti moro. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?